Kiekkonen jo eilisen pelin jälkeen valmentaja kehu sinun peliä ja toivo onnistumisia. Ja nyt se tuli sitten se kauden avausmaali. Ihan hieno veto. Joo, siitä pääs pitkä se Samu, antoi hyvä syötön ja aika vapaasti pääsi keskeltä ampua, että hyvä, että tuli tähän paikkaan. Taisi maistuu, tuuletukset oli sen mukaiset. Kyllä, kyllä sitä on odotettukin, että pienimuotoinen apina lähti niskasta, että hyvältä tuntui. Hyvä, mutta muuten ei tuusulalaisista paljon vastusta ollut kyllä tässä. No ei, että tosiaan oli vähän erilainen peli kuin Hyrylässä silloin, että oli pieni kaukalo silloin ja nyt isos kaukalos, niin saatiin hyvin jalat liikkeelle ja sitä kautta maaleja, niin hyvältä tuntui. Se oli kyllä, näytti jopa katsomuunkin ihan peliltä. Joo, nyt oli ihan kunnon jääkiekkopelikin. No niin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.